Niin tässä se sanoo, että uskomattomat ihmiset ei mene iankaikkiseen kadotukseen, eikä palaa, eikä kärsi siellä iankaikkisesti. He voi palaa 100 miljoonia vuosia rangaistuksessa, mutta lopulta he häviää ja lakkaa olemasta. Että ei ole mitään iankaikkista niin kuin kadotusta. Sitten hän sanoo, niin kuin, että Jumala henkäisi elämän iankaikkisen hengen Aatamiin. Hänestä tuli iankaikkinen persoona Jumalan kanssa. Sitten Branham sanoi, että Aatamilla oli voima niin kuin Jumalalla ja Aatami oli amatööri Jumala. Aatami oli maan Jumala, ei taivaan Jumala. Ja joku päivä Jumalan pojista ihmistä viittaen tulee taas niin kuin Jumala ja Jumala. Niin Branham sanoi, että ihmisen tulisi ymmärtää, että hänet on tehty amatööri Jumalaksi. Ihminen on Jumalan poika, Jumalan perillinen, jolla on valtakunta. Branham mukaan Jumala antoi ihmiselle valtakunnan ja hän on kuningas Jumala. Ja Branhamin mukaan ennen kuin syntilankemus tapahtui, niin ihminen puhu puille, muuttukaa, irtautukaa, asettukaa tänne. Ja sanoi tuulelle, aaloille, olkaa hiljaa, ne pysähtyvät, koska ihminen oli Jumala, amatööri Jumala. Mutta kattokaa, mitä se nyt sanoo tuossa Branham. Sanoi, että nainen on suunniteltu eksittäjäksi, että se on alun perin suunniteltu nainen eksittäjäksi. Ja saatana toimii naisessa myös näinä viimeisenä aikoina, koska saatana on naisen suunnittelija. Eli Jumala ei ole luonut naista, vaan saatana suunnittelija teki sen. Sitten hän sanoo näin tässä, tässä ne kaikki on englanninkielellä. Branham sanoo, voit kyseenalaistaa minua, oliko saatana naisen suunnittelija, mutta se on totuus. Eikö se siis kauheita oppeja siellä? Siis ihan kauheita opetuksia. Raamattu sanoi, että ihmisen Jumala loi omaksi kuvaksi ja miehen ja naisen hän loi niin kuin Jumalan kuvaksi. Jumala loi miehen ja naisen. Branham opetti, että saatan oli joskus yhdenvertainen Jumalan kanssa, paitsi luomisen kautta. Tällaisia. Ja sitten tässä on se. Nainen ei ollut alkuperäinen Jumalan luomistyö, vaan sen sivutuote. Koska naista ei luotu alun perin olemaan Jumala. Nainen on miehen sivutuote. Sitten se sanoo näin, että eläinkunnassa kaikki naaraat olivat alkuperäisiä Jumalan luomuksia, mutta nainen ei ollut Jumalan alkuperäinen luomistyö. Sitten hän sanoo, että hän ei halua loukata kenenkään tunteita, sillä hän haluaa kertoa totuuden. Siis se oli ihan karmea kaveri oikeasti, kun ajattelette, mitä kaikkea täällä on. Sitten jos vaimo leikkauttaa hiuksen, siis hän opetti tuossa, niin hänen aviomiehellään on oikeus erota vaimosta. No tässä se puhuu siitä käärmeen siemenestä. Niin se sanoo, että Branham sanoi, että Jumalan henki oli luotu ihmisen hahmossa, niin silloin Jumala oli luotu. Jumalasta luosta tuli itsestään luotu. Hän sanoo, että ennen alkua Jumala ei ollut edes Jumala. Sitten se kysyy tässä, että tiesitkö niin kuin nämä kuulijat sen. Sitten Branham sanoi, että Jumala on olevan palvonnan kohde, eikä ketään ollut palvossa häntä, sillä hän oli yksin. Niin sillä perusteella niin Jumala ei ollut alus Jumala. Vasta sitten hänestä tuli Jumala, kun häntä palvotti. Eli mikä henki antaa tällaisia oppeja ja sanomia? Te tiedätte. Joo. Ja minkälainen palvonta tätä miestä kohta aikoina oli? Tässä katsokaa, kohta lopetetaan, niin mennään sitten kunnon asioihin. Branham uskoi Jumalan tehneen ihmisen miehen ja naisen aluksi henkiolennoksi, ennen kuin hän teki ihmisen maantumusta. Branhamin mukaan, kun Jumala teki maantumusta ihmisen, niin hänestä ei tehty Jumalan kuvaa, sillä ihmisen ruumis keho tehtiin pedon kuvaksi. Sillä on ihan ihme juttuja. Siis, mä en vittis näitä kaikkia lukea, mutta sillä on niin tajuttomia juttuja. Ihminen on eläinihminen. Siis ihan sekopää juttu. Ja sitten se opetti tätä synnyttämysoppia. Ootas, katsotaan toi. Branham sanoo näin, että kristityt eivät tee syntiä. He tekevät erehdyksiä, mutta eivät syntejä. Ja tämän tähden he eivät voi ikinä tehdä syntiä. Sitten tässä on muuten se väärä kuollutoppi. Branhamin opetuksen mukaan, jos sydämessäsi on vielä halua syntiä, niin et ole edes koskaan kastettu Kristuksen ruumiiseen, koska sinä olet kuollut ja elämäsi on kätketty Kristuksessa. Ehkä se on se niin kuin harhaoppi, kun sä tulet uskoon. Niin sit sä oot jo niin kuin, kuollut kaikelle. Ja sä oot ollut jo ristillä Kristuksen kanssa jo kuollut. Ja sitten sä oot niin kuin täydellinen, sä et enää tee syntiä. Ottakaa, mitä Branham sanoo. Tupakointi ei ole synti. Kiroaminen ei ole synti. Huorin tekeminen ei ole synti, valehteleminen ei ole synti, sillä ne ovat epäuskon seurausta, mutta eivät syntejä.
Sitten se opetti, että Jeesus on isä. Ja me tiedetään, että näin ei ollut. No, mä en tiedä haluatteko te. Sitten se ei edes uskonut, että Jeesus on juutalainen. Mutta, no mä en enempää viitti. Siellä olisi, mulla olisi monta niin kuin, niin tässäkin on. Ootas. Kuunnelkaa, mitä hän sanoi. Siis tää sitten, ja sit rukoillaan nämä pois, mitä mä nyt luin. Nämä on niin kauheita. Branham sanoi, siis nämä on kaikki otettu ihan, tässä on sen saarna luku. Ja ne, sen kaikki saarnat on sanasta sanaa netissä, ja mä kävin ne kaikki kopsaamassa. Sitten, ennen kuin tuosta sanon, niin kun mä luin niitä englanninkielisiä alkuperäisiä saarnoja suomalaisia, mitkä on suomennettu, se kuka on suomentanut, niin se ei ole edes suomentanut niitä kaikki oikein. Ja kaikki pahimmat jutut on jätetty niin kuin pois. Että ihmiset, jotka tutustuu Branhamiin suomenkielisten saarnojen käännösten kautta, niin ne ei saa näitä kaikkia kauheaksi edes selville, mitä siellä oikeasti on. Mutta kattokaa, mitä hän sanoi, Branham. Jeesuksen sielu meni helvettiin, eikä ollut niin, etteikö hän tehnyt syntiä. Hän teki syntiä, tarkoitti Jeesusta. Branhamin opetuksen mukaan Jumala ei olisi lähettänyt Jeesusta puhtaana helvettiin, kun hän meni niin kuin tuonelaan ja hän puhui sitä niin kuin helvetistä. Ja koska hän meni sinne, niin sen takia hän täytyy tehdä syntiä. Eli siis täysin järjettömiä oppeja sillä kaverilla. Mutta ehkä noita ei kannata. Tuli jo vähän paha olo. Tuliko teille yhtään paha olo? Mulla tuli muuten vähän. Tehdäänkö silleen, että rukoillaan? Mulla tuli vähän semmoinen ahdistava olo tässä, kun tuot Branhamia tuli. Mutta jotenkin vaan en tiedä miksi. Rukoillaan, että ne lähtisi pois, mitä tuossa Branhamin sanoi.